Tervetuloa MathBridgeen, eurooppalaiseen matematiikan oppimisjärjestelmään. MathBridge tarjoaa sinulle Euroopan johtavien yliopistojen kehittämiä opiskelumateriaaleja, jotka on suunniteltu löytämään ja paikkaamaan puutteita matemaattisessa osaamisessasi. Seuraavaksi teemme lyhyen katsauksen järjestelmään. Tämä on MathBridgen etusivu, jolta voit siirtyä järjestelmän eri osiin. Etusivun vasemmasta laidasta löydät vinkkejä, joiden avulla pääset alkuun järjestelmän käytössä. Tarvittaessa vinkit voi piilottaa klikkaamalla otsikkokentän reunassa olevaa tuplanuolta. Voit kirjautua sisään järjestelmään tai järjestelmästä ulos klikkaamalla avainikonia ruudun oikeassa ylänurkassa. Useimmat toiminnot, kuten interaktiiviset tehtävät, eivät ole käytössä kirjautumattomille käyttäjille. Rekisteröityminen palvelun käyttäjäksi on helppoa ja ilmaista. Oikealla näet järjestelmän varsinaisen sisällön. Kurssiluettelossa on listattuna kaikki kurssit, jotka ovat käytössäsi. Samoin testit ja kokeet, joiden avulla voit mitata oppimateriaalien osaamistasi. Katsotaanpa kurssia hieman tarkemmin. Sen rakenne koostuu 3 paneelista. Vasemmalla on kurssin sisällysluettelo, jota voit käyttää kurssilla navigoimiseen. Klikkaamalla luvun nimeä sisältö laajenee ja klikkaamalla sivun nimeä sivu latautuu sisältöalueelle keskipaneeliin. Sinisellä on merkattu sen hetkinen avoin sisältö. Sivu sisältää yksilöllisiä oppimisobjekteja, kuten määritelmiä, esimerkkejä, teoreemia ja niin edelleen. Klikkaamalla oppimisobjektia oikeanpuoleisessa paneelissa näytetään objektin lisätietoja. Tämä paneeli on jaettu 3 välilehteen. Ensimmäinen kertoo, millä kielellä kyseinen oppimisobjekti on saatavilla ja mahdollistaa kielen vaihtamisen. Se kertoo myös muita lisätietoja, kuten tekijänoikeustiedot. Yhteisövälilehdellä voit ilmaista objektin hyödyllisyyden tai hyödyttömyyden opiskelullesi. Voit myös selata tai antaa julkisia kommentteja ja edelleen kirjata itsellesi ylös yksityisiä muistiinpanoja kullekin objektille erikseen. Työkalut välilehdeltä löydät funktionpiirtotyökalun, jota voit käyttää funktioiden kuvaajien visualisointiin. MathBridge tarjoaa sinulle interaktiivisia tehtäviä, joilla voit harjoittaa osaamistasi. Ne ovat erityisiä oppimisobjekteja, joissa on aloita tehtävä painike. Klikkaamalla painiketta tehtävä aukeaa omaan välilehteensä keskimmäiseen paneeliin. Täällä voit työskennellä tehtävän parissa ja syöttää vastauksesi, jonka MathBridge tarkastaa ja antaa asian kuuluvan palautteen suoriutumisestasi. Jos kohtaat ongelmakohdan tehtävän ratkaisussa, voit pyytää vihjeen tai siirtyä oppimateriaaliin opiskelemaan lisää. Kun tehtävä on suoritettu, voit sulkea välilehden ja jatkaa kurssin sisältöjen opiskelua. MathBridge tukee monenlaisia tehtäviä, kuten monivalintatehtäviä ja täytä puuttuvat kohdat -tyyppisiä tehtäviä.